Moikka vaan taas kaikille ja tervetuloa seuraamaan Minecraftin mikäs tää oli, joulukalenteri teemaisia videoita. Ja käydäänpäs hakemassa sitten uusi lappunen. No, tolppaan tietysti törmättiin. Mitäköhän tänään tehtäis? Tänään on joulukuusi. Se on onneksi ihan helppo projekti pitäisi olla, koska mulla on tänään taas vähän myöhäisesti tehtynä nää, joten sit mä tein tänne tämmösen, kun mulla alkoi mennä hermot, Noin, nyt ne on kaikki tässä näkyvillä, mitä me ollaan tehty mikäkin päivä. Joten lähdetäänpäs tekemään sitten joulukuusta. Perillä ollaan taas täällä. Mulla on aivan upea kypärä ja muut. Mä en ehkä usko tarvitsevani näitä nytten, joten laitetaan ne varastoon siksi aikaa. Mutta tätä varten me tarvitaan ainakin kirves. No 6 halkoja. Ehdottomasti. Joo. Tässä muuta. Noi keritsimet olisi ihan käytännölliset. Niin kuin tännehän mä laitoin suurimman osan, mä unohdin jo. Tuollakin on kirves, otetaan se kyytiin. Tuo arkku voisi olla ihan kätevä, sinne saataisiin tavarat väliaikaisesti. Soihdut otan mukaan. Rautaa. Keppejä. Voitaisiin laittaa noin samalla tonne sulatusuunin puolelle. Joo. Noin tuon verran sinne meni nytte. Ja noin mä otan tänne arkkuun. Noin. Ehkä me näillä nyt pärjätään jonkun aikaa. Pitäis jostain ne kuusentaimen. Itse asiassa olisiko meillä niitä varastossa? Vielä vähän vaikea tää kulku, mutta ehkä se tästä helpottuu jossain välissä. Kun saatais tää oikein silleen mukavasti rakennettua. Mut vielä kestää. No niin, loikinpas nyt tyyppi melkein perille. No niin, 6 on tuolla. 3 tommosta. Kyllä me sillä nyt johonkin alkuun päästään. No ei nyt täälläkään mitään silleen tähdellistä oo. Pitää miettiä sit, mistä me tehdään kaikki ne koristeet. Mut aloittaa nyt ihan varmaan sillä 6. Maapalikat vois varmaan olla ihan kivat itse asiassa tohon nousemiseen. Hei, ylös takas. Ai. Noin, yhä yhtä vaikeeta kyllä. Nyt me nähtiin tipahtaa uudelleen. Noin. Mihin mä sit mahtaisin haluta tehdä sen? En ehkä ihan arvosta, että se on koko aika sit siinä silleen näkyvillä. Mutta se voitaisiin tehdä semmoisella alueella, jossa se ei kyllä haittaa. Et siitä kun käy koristeet ottaa pois, niin mäkin voin katsella sitä ton kesän. Mut mihin mä laittaisin sen silleen? Tossa on pieni kukkula. Sitten tietysti voihan se laittaa vähän tonne päin. Mut mä en mennyt tähän ihan hirveästi mitään meidän tontille rakennuttaa. Voi olla, että joskus voitaisiin siirtää se kyllä itse asiassa sinne linnakkeeseen. Se voisi itse asiassa sopia siihen keskelle sitä linnaketta. Silleen, että se olisi niinku toriaukio. Mihinkähän me haluttaisiin se linnake rakentaa? Kun hirveän kauas sitä ei kuitenkaan jaksaisi lähteä väsäilemään. Katsotaan, miltä täällä näyttää alueet täällä suuntaa. Kun tuolla suuntaa mun mielestä ei ole mitään hyödyllistä. Ai se laskee.
Mitäs varmaan alkaa kantaa sänkyä aina mukana, taisi paljon käytännöllisempää. No, mä käyn hakea sängyn ja nukun yön ja jatketaan sit matkaa tonne. Täällä on ollut ihan hyvin näköjään lääniä. Itse asiassa ihan hyvä kohta, josta voitaisiin kivetä. Mennään tästä vaikka tonne ylöspäin ja katsotaan miltä näyttää. Niin varmistetaan tästä tilanteesta. No tossa on toi kylä. Voitaisiin itse asiassa hyötykäyttää jopa sitä tässä. Joo. Sitä voisi rajata silleen, että tosta tulisi sisäväylä sinne linnakkeeseen. Sen rajat menis tuolla. Noin ottaisi ton kylän haltuunsa. Voidaan muokata sitä, mutta kyläläisiä ei tarvitse rahata pitkälle. Jossain tuolla menisi sitten tässä taas rajautuisi hiukan. Jossain tossa. Silleen, että toi aavikko esimerkiksi ei tulisi mukaan. Ja mietitään tuota akaasiaa sit omalla alueellaan. Mihin mä sen NS-keskusaukeen tai sen torin ottaisin? Toi voisi olla niinku se rikkaampien puoli silleen. Jos mä tuolta vähän veden jotain alaspäin, niin voitaisiin tonne kylän alueelle rakentaa se. Nyt suunta kohti tuota kylää. Mitäs kyllä alkaa perehtyä siihen, miten Minecraftissa saat sen timelapsen tehtyä. Eli tarvitsisi jotenkin saada se kai toinen käyttäjä tähän Minecraftiin pyörimään, jonka kautta pystyisi kuvata sen. Mut sitä varten mä tarvisin luultavasti teiltä apua, tai sit mun pitää koittaa itse etsiä ja googlailla se jotenkin erikoisesti. Mut jos viitsitte, niin sit olisi ihan hirveästi apua. Mä voitais itse asiassa tähän rakentaa, mä haluan vetää ton tasaiseksi. Mut me tarvitaan nyt ihan ensimmäisenä, laitetaan toi arkku tohon. Joku ei kantanut työpöytää mukana, joten tehdäänpä semmonen. Noin. Sit mä laitan sängyn tohon. Ja aletaan varmaan kaivamalla ensimmäisenä noi tosta pois. Itse asiassa otetaan toi tuolta ja toi tonne. Ei miekkaa kyllä pakko pitää käpälässä sattumusten varalle. Noin, nää mä käyn istuttamassa. Kato vyötiäinen. Koska me tarvitaan niitä lehtiä ja muuta, niin nää saa kasvaa tuossa lähistöllä. Noin. Ja sitten aletaan purkamaan vähän tästä ensin ympäristöä hiukan tasaisemmaksi, jonka jälkeen sitten tarkoitus olisi saada mikäs toi on? Toi kuoppa täyteen. Tuli täys oikosulku kyllä. En tiedä miten se nyt tolleen jumiin jäi toi pää. Ehkä vähän nopeutan teille tätä mullan kaivuuta, niin te ei tarvitse katsoa tätä koko kaivuuprojektia. Joten saatte nähdä vähän nopeampaa toimintaa.
No nyt siinä näyttäisi olevan luultavasti ihan tarpeeksi tilaa. Näitä loppualuetta voidaan muokata sitten sen mukaan, miltä näyttää tulevaisuudessa. Aha. Katellaan taas kohti taivaita. Mut nyt voitais pidetään noin vielä taskussa. Noin pois. Ja noin mukaan. Niin lähdetäänpäs täältä sitten selvittelemään meille mahdollisia materiaaleja. Näitä mä uskon meidän tarvitsevan aika paljon. Käytän sitä kivikirves tästä. Noin. Ja sitten tullaan taas alas. Yksi teistä puista saa kyllä ihan hissukseen tulla alas sieltä, jotta saatais noita taimia. Sä saat toimia sinä puuna. Anteeksi, keskeytänkö mä jotain? Mä oon pahoillani, mutta tää on niinku mun sänky, että jos hiukan viittitte väistää. Että tämmöstä täällä. Selvä. Jatkakaa. Kuinka paksu runko me mahdetaan siihen haluta? Tehäisikö me siitä 2 paksu? Tai siis 4 paksu? Nyt toi on ihan hyvä. Siitä maata olisi ihan kiva varmaan olla kuitenkin. Mun rakennustikkainen. No nyt mä tiedän tarvitseni tommosen piekkoin, joten laitetaan se siihen. Onko tänne tullut yhtään taimea? Ei, vähän huonolta näyttää. Ehkä se tossa kasvaisi paremmin. Voitaisiin lähteä rakentamaan tätä runkoa sitten tässä odotellessa. Kuinka kohan korkeaksi me halutaan se? Aika korkeahan siitä saa tulla, koska sit siihen tulee ne lehdet silleen nätisti. Mulla ei kyllä ole mitään vettä tai muuta, että tässä on oma haasteensa. Oho. Nyt se puusit loppu. Miten me päästäis tässä silleen mukavasti alas? Noin. No, kohta sinne pitää rakentaa kyllä jotkut tikkaat tai muut kiivetä sinne. Nyt ei noin kauaa toimi. Kuusilla kyllä kestää ikävän kauan. No nyt tänne ilmestyy taimia. Noin. Me voitais sillä väliin hakea ruokaa. Vois hakea sen itse asiassa miekan tuolta. Väärä. Osu nyt. Eikö mulla on miekka tossa taskussa? En mä sua. Jotain muuta täältä lounaaksi. Vaikka lammasta. Lammas on ihan hyvä vaihtoehto. Noin. Onko täällä vielä? On.
Nämä lampaat on ihan käytännöllisiä. Itse asiassa näistä voisi käyttää hyväkseen niihin joulukoristeluihin siihen. Voitaisiin hommata itse asiassa erivärisiä kukkasia täältä. Mahdollisimman paljon. Tuolla on sininen kukkanen. Tossa joku hevonen. Nämä saa jo kyllä aika hyvin uskoisin värjättyä kaiken näköistä. Lammas. Tuossa on lehmä. Ja tuolta varmaan vielä toi lammas, niin me ollaan ihan hyvässä mallissa. Onko teillä uunia missään? Epäilen kyllä, että jos teillä uuni on, niin se on tuolla toisessa suuntaa. Tuolla kun on se sepänpaja. Tuolla asti kävele vaan. Kohta ollaan perillä. Hyvin se menee. Tässä toikin kukka tuolta vielä. Tässähän teillä on uunea. Mutta ei tietystikään hiiltä tai mitään. Ihan hyvin ne vielä pärjää. Puretaan tää talo tästä käyttöpalasiksi. Aika hyvin noi kyllä toimii noi taimet. Pakko myöntää. Noin. Seuraava erä. Ja sitten pitää laittaa lampaat sisään vielä seuraavaksi eräksi. Mä lainaan vaan näitä uuneja, ei hätää. Noin. Kyllä ne kohta. Sä oot aseseppä. Terävyys ja raskas. Selvä. Tässä kestää kyllä aina omaa aikansa. Tää varmaan skippailla sen verran, että mä saan noita materiaaleja kerättyä tarpeeksi. Ei tässä muuten mitään järkeä oo. Joten saatte aika skippauksen siihen, kunnes meillä on taas jonkun verran materiaalia. Varmaan muutaman puun kasvattelen tässä ootellessa. Jatkamme jälleen. Olen jonkun verran materiaalia nyt kerännyt täältä. Nämä mullat tietysti taskuun ja noin kaikki mukaan, mitä tässä nyt on. Turha niitä tänne on jättää. Mutta aloittaisi laittamalla nää nyt loppuun asti. Noin, itse asiassa voitaisiin purkaa tää puu tästä. Tulee vähän eteen. Noin. Sitten tän vuoro. Noin. Sitten pitäisi varmaan päästä takas tonne ylös. Missäs kohtaa? Jostain tästä mennään. No, päästä mut ylös nyt. Noin. Sitten rakennetaan näillä oksilla tästä niin kuin ylöspäin pikkuhiljaa. Pitää katsoa, miltä tää tulee näyttää, kun tätä vähän muokataan tässä.
Sitten täytetään aina välissä. Mulla on kyllä jonkunnäköinen malli tossa vieressä. Mä voisin itse asiassa näyttää sen teille. Saisinkohan mä sen näytettyä? Tässä. Tän näköis mä vähän tätä muotoa tässä koitan miettiä, että saatais siitä edes vähän kuusen näköinen. Niin katsotaan mitä tulee. Emme kyllä noin voida tehdä. Vähän häiritsee, kun nämä lehdet huojuu, mutta jotain on halunnut tehdä, niin tää on nyt mun ainut modi tässä. Harkitsin kyllä, että pitäisikö ihan viimeisiin joulukalenterijaksoihin hommata joku joulusempi modi, mutta katsotaan sitä sitten siinä kohtaa. Joku palikka tosta. Noin. Tästä kerrasta mulla on vedetty 1, 2, 3, 4. Sitten voitaisiin vetää tämmönen kierros, että tää pysyy tuuheen näköisenä. Ja sitten vetästä tommonen noin ja varmaan vielä 1. Näissä kohtaa olisi kyllä kätevää, että pystyisi lentämään, mutta kun ei pysty, niin ei pysty. Ehkä me joskus Elytrat käydään hakemassa. Mitäs kautta päästäisiin turvallisesti alas, kun eihän mulla ole vesiämpäriä mukana. Noin. Katsotaanpas, mennäs tonne päin vaikka katsomaan. Siellä ei ole mitään muuta häiriötekijöitä, kuten tota maatornia. Kyllähän siitä ihan 6 varmasti tulee, kun tohon vielä alle tehdään jotain pientä väsäystä ja siihen tulee ne lahjat. Joo. Joo. Kyllä me pystytään tähän vielä. Nyt vaan ylöspäin. Jotta saadaan tää taas tehtyä. Noin. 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 Ja noin. Sitten lisätään puuta. Ja säädetään tästä varmaankin vain ainoastaan 2. Oho. Noin. Ja noin. Hyvinhän tää lähtee kuitenkin tästä sujumaan. Ehkä tästä jotain tulee. Noin. Sitten sama rumpa taas tähän kerrokseen. Ja sitten tähän tulee tämmönen. Sitten laitetaan noin. Tää nyt paha, kun tää on vaan pariton, niin tähän tähden kanssa tulee ongelmia. Olisi pitänyt niinku olla leveämpi. Vaikka 3 kertaa 3 kertaa 3.
Katsotaan, miltä se näyttää, vai pitäisikö mun purkaa koko homma. Et saatais se tähti kunnolla paikalleen. Kyllä se niinku muuten ihan hyvältä näyttää, mutta ehkä se olisi just parempi, jos sitä leventäisi. Voisiko se tähti varmaan kiva siihen saada. Mihin suuntaan tätä kuuluu leventää nyt? Tuonne. Ehkä ton verran. Joo. Ja tässä. Sitten mun mielestä laajennetaan taas tästä. Joo, no nyt se näyttää vähän paremmalta. Nyt kiivetään kyytiin enää. Noin. Ylöspäin, ylöspäin. Noin. Oho, toi meni väärinpäin. Korjataanpas se. Ehkä mä nyt voitan saada tänne trimmattua ja selvitettyä, että mikäs tässä nyt mättää, kun tää ei kierrä silleen nätisti tätä puuta. Näin. Nyt mä vien tätä puuta taas jotkut 3 korkeammalle. Laita se 3 nyt siihen. Noniin. Elikkäs siis meillä on nyt toi tuolla, sitten on tää, jonka jälkeen meidän pitäisi... Meidän puu on vinossa. Joo, tää ei nyt täsmännyt tää puoli. Se selitti, miksi ei istu. Istuuko tää puoli? Joo. Niin se on 3. Jonka jälkeen tulee nokka. Jonka jälkeen on noin 3. Jonka jälkeen on kolme. Ja nyt 1 ja 1. Ja tää on ylimääräinen väli tässä. Noin. Näin mä ehkä mahdollisesti sanoisin. Paitsi et hiukan eteenpäin jokaista. Itse ei se ollutkaan ylimääräinen väli. Noin, sit toi oli 3. Sitten sen jälkeen 3 ja 1. Noin. Ja sitten tähän tulee tää. Tähän jokaiseen sama. Tähän tulee toi puuta kiertää 3. Jonka eteen tulee 3. Nokalla. Jonka eteen tulee se tämä. Jonka eteen tulee 3 ja tonne 1. Noin. Nyt nää pitäisi enää yhdistää silleen järkevästi. Ai niin tästä puuttuu vielä se
Ei puutu. Noin. Noin. Aha, tossa on yksi ylimääräinen. Näin. Yksi reuna valmis. Sitten tämä, noin 3. Jonka eteen tuli yhden alaspäin 3. Johon tuli nokka. Jonka viereen tuli toi. Josta seuraavat sitten on mun mielestä tosta. Kolme. Mä tässä tohon väliaikaisesti mulle palikka. Noin. Tonkin alle tarvittais noin. Sitten pitäisi taas nää kiinnittää. Noin, noin. Noin, noin. Itseasiassa tuosta puuttuu yksi. Ja noin. Sitten vielä yhden paikan korjaus. Noin. Sitten mun mielestä saat sen nenäkäs kaveri. Noin. Jonka jälkeen wop. Laittaa multaa muutama tähän näin, niin pystytään keskittyä tähän. Nenäkkään kaverin alle tulee sitten noin. Ja toi on vielä Noin. Kyllä tää puu vielä puuksi muodostuu. Noin. Sitten voidaan jatkaa. Nyt on nenäkkään kaverin kanssa. Oho, pitäis mennä samaan linjaan. 3. Noin. Sitten tästäkin 3. Noin. Mitä siellä oikein tapahtuu, hei? Rauhoittukaas vähän. Noin, rautajatti näkee yrittää vähän hillitä tilannetta. Noin. Sitten nää varmaan yhdistetäänkin. Oho, loppu taas palikat kesken. Sitten 3. Välit täytetään 3. Toi tuolta ja 3 ja toi ja seuraavat 3. Sitten laitetaan puuta taas 3 pykälää ylöspäin. Ja tullaan alas. Voidaan välissä nukkua. Niin ei mitkään möröt ehdi ilmaantua. Noin. Sitten se taitaa olla vaikka noin. Katsotaan, miten mä saan tän näyttämään fiksulta.
Koska nyt tää puunkanto jää kyllä kaljuksi. Eihän sen tarvi joka paikasta kyllä olla niin tuuhea. Noin, ja sitten taas tän päälle yksi ylöspäin ja yksi. Joo, 3. Noin, sitten tuo. Oho, loppu taas kesken oksat. Noin, on mulla kyllä mikrofoni päällä. Mua jotenkin jännittää, että mä oon unohtanut sen pois päältä, kun mä tässä tein muuta. Tai siis ei ollut niinku mikrofoni päällä, kun tein, mutta kyllä se näyttää kuuluvan teille. Sitten taas 3 puuta. Tai annetaan näköjään vaan 2, koska en ole ihan varma tästä korkeudesta. Noin. Sitten 3. 3. 3. No otetaan teetkin pois. Te ootte vaan vähän esteenä. 3. Jonka jälkeen laitetaan noin. Joo, ajetaan tää puu alas tästä tää ylinkerros. Mitäs rautajättiä teillä on? 1, 2, 3, 4, 5. Aha. Johan teillä niitä on. Voisitte hiukan hillitä tota. Noin. Ja vielä tommonen. Sitten tänne pitää käydä hommamassa vielä tähti. Ai. Se on just sen 4 palikkaa. Nämä on itse asiassa ihan mukava projekti. Oon hiukan yllättynyt. Käydäänpäs kattoo, toikin on muuten mun palikka. Hiukan taaempaa. No joo, ihan hyvältä se näyttää. Nyt mä teen tähän alas jotain pienehköä, jotta tää ei näyttäisi ihan niin kaljulta. Koska mä etin kyllä aika pitkän varren, että sinänsä. Ja sit mä taas juoksen tässä koko aika. Niinhän nämä palikat osu paikoilleen. Noin. No kyllä tää itse asiassa toimii. Toi alaosa on nyt vähän pallomainen, mutta mun mielestä se toimii. Sitten pitäisi enää koristeet ja valot. Mitä miettii, mitä mä haluan käyttää tähtenä ja mitä... Näitä voisin käyttää kyllä koristeina. Katsotaan minkäs värisiä me saadaan täältä näitä. Vaaleanharmaa ei niin kiva. Tosta taas toi on sama. Noita voitais ottaa varmaan 6 kappaletta näköjään ja noita 5. Ja sitten tehdään vaikka ton verran noita. Tarvitaan hiukan enemmän lampaita, mutta otetaan nyt tosta oransseja, punaisia. Sitten haetaan lampaita. Noi puut mä kaadan jossain välissä, ei niitä tarvinnutkaan ihan noin radikaalisti. Tuolla on valkoinen lammas. Nyt tarvitaan nimenomaan näitä valkoisia. Tulepas tänne. Hitsin pitkät heinikot. Hui kauhia.
Menetti olla heti kolossa. Noin. Löytyisiköhän vielä lisää valkoisia lampaita? Tuolla taitaa olla 1, joo. Nyt saadaan noi tehtyä. Sitten pitäisi hakea vielä 2 valkoista villaa ainakin. Jotta saadaan noikin värit käytettyä. Aha. Noin. Eiköhän me näillä aluksi pärjätä. Katsotaan, miltä se näyttää sitten näitten jälkeen. Aha. Sori vyötiäinen. Mulla on tässä kiiturointi kesken. Ja tänne vaan. Voin taas taas jättää ylimääräiset tavarat hetkeksi tähän alas, jotta mä näkisin vähän paremmin. Pidetään itse asiassa noin mullat käpälässä, jotta tää sujuisi. Noin, toi valkoinen villa on nyt tossa varuilla, mutta mitenköhän mä haluaisin nää? Köynnöstä mä en nyt saa, joten ripustetaan pallo. No niin, hetkellinen tämmönen paussi, koska koneesta mukaan loppui tila. Joten täältä se nyt näyttää tällä hetkellä. Tässä varmaan hehkukivestä, jota me haettiin, niin tehdä tonne se tähti vielä. Ja ehkä jossain kohtaa tuoda lisää palloja tai muita koristeita tähän. Mut kyllä voisin sanoa olevani aika tyytyväinen tästä. Sängyn mä otan kyllä messiini. Ai, ja noi lihat, mä laitan ne paistumaan siellä. Nyt pidän vielä tähti paikalleen. Sen ansaitsemalle paikkaan. Näin tää vaan sujuu. Katsotaanpas. Nyt piti muistaa katsoa, että milloin me nähdään se kuusi. Nyt näkyy noin mun kasvattomat kuuset. Taloja. Nyt alkaa näkyä. No kyllä se aika hyvin näkyy. Tää tähän matkalle luoda oikein kunnon polku, että tänne pääsee silleen nätisti. Ja kaataa noin muut kuuset. Niiden kaataminen on oma projektinsa kyllä. Ehkä mä teen sen jossain kohtaa silleen kuvaamatta, niin sais noin. Nyt mä haluan noita rautajättejäkin kyllä vähän pois täältä. Ja nyt kyllä vaihdetaan tavalliseen. Noin. Paremmin mennä tällä, kun katsella koko ajan jotenkin hassusti maailmaa. Noin. Ja sitten tähti paikalleen. Noin. Sitten vielä. No ehditään myöhemmin nuo kivet onneksi, koska mulla on muitakin projekteja täällä linnakkeen alueella voi olla tulossa. Niissä oli muutamat semmoset vaihtoehdot siinä arpakoneessa, sillä mä haluaisin rakentaa senkin vielä joskus. Ja se on sen verran suuri projekti, että se on jaettu johonkin 5 osaan vai mitä se oli. Mut joo, siinä se nyt on. Mitä kautta me nähdään se parhaat? Ehkä täältä. Siinä on meidän 6. Mä oon ihan tyytyväinen tähän lopputulokseen. Toivottavasti tekin pidätte. Joten, no, ei mulla sen ihmeempiä. Kiitos, että katoitte. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!